No niin, Kallamäki, niin kaksi erää pelattu ja Jukurit johtaa 0-4. Millä miettii kolmanteen erään? No kyllä meidän pitää päästä tuonne pelin sisälle maalille ja sinne tekemään niitä. Vähän pyöritään kulmissa ja kaveri puolustaa hyvin keskustaa. Niin sinne pitäisi saada kiekkoja miehiä enemmän. Että vielä vaan enemmän ja enemmän. Ei tässä auta. Usko on silti kovaa. Kyllä, että täältä tullaan vielä. Että kyllä se pomppii meillekin, kun vaan jaksetaan uskoa ja tosiaan toimittaa sitä kiekkoa vielä sinne maalille. Niin sen ei tarvitse kaunista olla. No niin, tsemppiä ja uskotaan, että pomppii. Joo, kiitos.